kielsi pestä. Kuinka minä näin kehtaan katsoa Jeesusta sivuun? Minä vielä lupasin Jeesukselle, että seuraan häntä mihin vain. Vankilaan. Ja vaikka kuolen hänen puolestaan. Minä olen syntinen mies. Kelvoton ihminen. Pitkin pimeitä polkuja kulkeassa, enkä matkaani määräävä tiedä. Mua varjojen valla käy valloittava, minut mennessään tahtovan viedä. Kuka lohduttais murheista mieltä, lohduttais sanoen. Miksi etsit sä elämää sieltä, joukosta kuolleitten? Tuskin vähäisen aamuhan aurinko, tuskin puhaltaa lempeän tuulen. Minun toivoni kuollut on lohduttanut, eivät pysty nuo vaienneet huuleen. Kuka lohduttais murheista mieltä, lohduttais sanoen. Miksi etsit sä elämää sieltä, joukosta kuolleitten? Kuka näyttäisi haudan, joka tyhjänä ois? Kuka kertois hän kuolevan voittaa? Kuka kuivaisi tyyntä, pyyhkisi pois kaikki murheeni aamu kun koittaa? Kuka lohduttais murheista mieltä, lohduttais sanoen? Miksi etsit sä elämää sieltä, joukosta kuolleitten? Ei voi olla totta. Keto Pietarikin meni. Selvitetään muutama fakta nyt ensin. Ensinnäkin, jos Jeesus olisi noussut, siis jos joku pystyy nousemaan kuolleesta, niin ei nyt ainakaan Marialle olisi tullut näyttäytyä. Hei, come on. Meillähän se olisi tullut lähimmille opetuslapsille. Joku puhuu ihan omiaan. Palannut takas samoille vanhoille jutuille. Valeita valheita. No niin, toinen fakta. Okei, mä tajun sen, että Jeesus nosti ehkä Lasaruksen. Mut nyt mä rupean vähän miettimään sitäkin. Olikohan Jeesuksen ja Lasaruksen joku sehän pieni diili? Että vähän niin nostetaan vähän niin kuin kannatusta, että messä sinne ja sit mä tuun. Tai jotain tällaista. Ei voi olla silleen, joka tapauksessa, vaikka se olisi Lasaruksen nostanut, niin ei se nyt itseään nosta haudasta. Eihän kukaan siihen pysty. Järjetöntä. Siis 3 vuotta. 3 vuotta mä vietin. Ihan hukkaan meni aika. 3 vuotta Jeesuksen kanssa, eikä mitään. Ei jäänyt mitään. Äijä makaa haudassa. Ja Eukko tulee vielä valettelee, että nyt se on noussut. Ja sit tiedä yhtään mitään, että pitää vielä ajatella. Mikä äijä se Jeesus oikein oli? Kun muistaa edes jotain siitä, mitä se silloin kertoo. Mä oon ihan sekasin nyt. Kuka olet, Jeesus? Mitä merkitset
saapuit, ketä kuuntelet. Kuka olet Jeesus, etsin sinua. Yksinäni mietin, kaipaan valoa. Kuka olet Jeesus, hiljaa rukoilen, hiljaa kysyn tietä, vaikka epäilen. Kuka olet Jeesus, saanko minäkin lähelläsi olla, aroi sydämiin. Ei hyvänen aikapojat. Mikä tää homma nyt oikein on? Nimenomaan. Miksi Jeesus on kuka Marjalle ilmestynyt? Mehän oltiin te läheisimpiä opetuslapsia. Niin just. Meitähän se rakasti. Siis muahan se rakasti. Siis meikä ei kyllä tajuta tää hommaa. Siis meikä oli se... Muistellaan, kuka istui Jeesuksen vieressä, kun syötiin viime kerralla. Se oli minä. Minä istuin siinä. Ja mies seisoi Jeesuksen ristin vieressä viimeiseen asti. Minä olin haudalla viimeiseen asti. Siis muahan se Jeesus rakasti. Mullehan on sen nostanut ilmestyä, kun se ilmestyi. Miksi Marjalle? Miksi ei mulle? Olen särkynyt saviruukku, pala palalta muuntui pois. Vain ihmettelin ja itkin, en millään murtunut ois. Sinä Herra, minut murskasit, vaan jaetit kaikki palat. Niin paljon minua rakastit, tahdoit ottaa kokonaan. Sävelli uusi muoto, tee minusta uusi roko. Niin rakkautesi täytä, taas murtunutta käytä. Tahdon virtaa särkyneille, ei sinuja heilaa pois. Kallista halpa saikin, mestarin kädessä pois. Minun isäni valitut. Mä sanoin. Täällä peloissa lukittujen ovien takana. Voi teitä te ymmärtämättömät ja hitaat sydämeltänne. Ettekö muista, mitä minä olen teille kertonut? Mooseksen kirjoista, profetioista ja psalmeista. Muistelkaa vähän. Pietari, Niin, mestari. mitä minä sulle sanon silloin, kun minua vietiin tuomiolle? Sinä sanoit, että minä kieltäisin sinut Mitä vielä? pois. Ja että minä katuisin synteen ja tulisin takaisin ja lohduttaisin näitä muita. Muistatko silloin Pietarin järvellä, kun ensimmäisen kerran nähtiin? Muistatko, millä nimellä minä sinua kutsuin? Sanoin, että Kallio. Minun isäni ei tee virheitä. Hän on valinnut sinut olemaan seurakunnan johtajana.